Nythän on sitten sattunut jokaisen golfferin painajan, eli on lähestyminen karannut vasemmalle ja vielä sellaiseen paikkaan, missä on jäänyt bunkkeri pallo ja reijän väliin. Ja greeniä on tosi vähän käytettävissä, palloa pitäisi suht nopeasti saada pysähtymään ja tuohon bunkkeriin kai nyt haluaisi sitä lyödä, että palloa pitäisi saada kohoamaan ja vielä pysähtymään aika nopeasti. Mutta hätä ei suinkaan ole tämän näköinen, koska tässä on peräti kaksi vaihtoehtoa, miten voi lyödä. Vaihtoehto A on sellainen, että sä seisot jaloista, sanotaan nyt vaikka, että sanotaan 3 metriä lipusta vasemmalle. Avaat lapaa suht runsaasti, näkee varmaan, että miten auki mulla on lapa. Sen jälkeen mitään muuta tarvitse tehdä, kun swingata jalkojen mukaan. Kun sulla on jalkojen linja on tässä, niin sä teet sen swingin jalkojen mukaan. Ja luotat siihen, että kun sä näin swingaat, niin pallo menee tuonne lipulle. Vaihtoehto B on semmoinen, että sen sijaan, että sä laittaisit näitä käsiä eteen näin, niin sä yritätkin pitää tämän varren linjan suht suorassa. Edelleen pitää avata lapaa ja vaihtoehto A:sta poiketen, niin nyt seisotaan suoraan kohti lippua. Lapa auki, tämä varsi suorassa ja sen jälkeen ei tarvitse mitään muuta kuin kropalla tehdä tällainen liike ja luottaa siihen, että toi nostaa toi nostokulma sen pallon ilmaan.